Ekologinen septi- ja kasetti-WC-huuhteluaine Solbio on karvaanarin ja luonnonystävän valinta. Nyt lähdettiin ajaa kohti Muugaa. Tuommoinen 150 kilometriä olisi navin mukaan matkaa pyöreästi ja pikkasen vaille 2 tuntia näyttäisi ajaksi. Käydään tuossa tankkaamassa. No meille ei ole tarvetta tankata, mutta Tumpilla vissiin oli tarkoitus ottaa naftaa kyytiin ja sen verran tyhjillään tankki, niin ajetaan johonkin huoltoasemalle tankkaamaan. Ja tästä sitten jatkuu matka. Jos mitään kiirettähän meillä ei todellakaan. 16.30 lähtee vasta laiva. Joo, ja tämän mukaan me oltais 2 siellä. Mutta jos sä näytät vähän eteenpäin, niin näkis vähän maisemaakin. Ei tässä nyt mitään ihmeellistä maisemaa ole, mutta kuitenkin. Tumppi ja Nanne ajelee nyt edellä. Pääsääntöisesti me ollaan vedetty junaa niin sanotusti, mutta nyt kun ollaan menossa sinne Huoltsikalle, niin oli helpompi, että ne ajaa edellä ja näin. No, nyt aletaan tulee tähän Muugan satama-alueelle ja no niin, katsellaan. Tossahan tossa checkingi on tossa nenä edessä ja navigaattori sen kun höpöttelee omiaan. Muuten meni tää ihan oikein loistavasti tää loppupätkäkin hyvin, mutta kissaressukka päättää päivänsä juoksemalla suoraan alle. Niin se oli vähän ikävä tilanne. Siinä ei ollut kuin 0,5 metriä piennarta väistettävässä. Koitin väistää niin laitaa kuin vaan pystyy. Ajattelin, että jos se kissa vaikka löysi jarrut tai kääntyisi ympäri, mutta ei kun kiihdytti vaan suoraan renkaiden alle ja ei ollut mitään mahdollisuutta rupea niinku jarruttelemaan, koska meillä oli niinku 90 jaetaan jonomuodostelma siinä, niin siinä olisi saanut joukkokolari aikaiseksi, jos olisi ruvennut jarruja polkea, mutta väistäliikkeen tein itse asiassa aika rajunkin mitä yritin, mutta ei auttanut. Eikä pystynyt jäämään kyllä katselemaan, että miten, mutta äkkikuolema se kissalle oli, koska kaikkien 3 renkaan alta meni, että kyllä tämä 5,5 tonnia painaa sen verran. Että. Mutta se oli nyt tänne ehkä reissun tämmönen ikävä puoli tähän loppuun, mutta semmoista matkustaminen välillä on. Että. Se oli nopea checking ja nyt kurvaillaan sitten tonne seuraavaan jonoon. Nythän me saatiin tuo keltainen lättö, saatiinko me mitään muuta? Ei, voi. Niin, noin liput tietenkin. Niin. Muuta tarvii saada tietenkin. Joo. Tää menee ihan samaa reittiä kuin mitä ulos saa joki, että tässä ei sen ihmeellisempää ole. Oho. Punainen valo. No tähän sit jäätiin. Sit se tarkoittaa tätä koko aluetta. Ehdotäänkö tosta ylös tonne?
Sitten oli se nopea ramppi siitä yläpuolelta. Ihan pystyssä. Nyt se on kuulkaas reissu aika ehtoon puolella, eli ja varsinkin näiden videoiden osalta, niin tää on viimeinen klippi, mitä kuvataan. Ensinnäkin kiitos Nanne Tumppi mahtavasta matkaseurasta. Siis en mä tiedä, voiko parempaa matkaseuraa olla. Oli kyllä ihan mielettömän hauskaa. Koko matka meni tänne asti, on mennyt ihan siis ilman mitään ongelmia. Ainoa oli nyt tässä nyt se noin 100 kilometriä taaksepäin toi ikävä tapahtuma, kun kissa päätti päättää päivänsä meikäläisen auton alle. Mutta nopea kuolema renkaiden alle ja that's it. Ja näin. Jos siitäkin tilanteesta oikein positiivista, niin autoon ei käynyt mitään jälkiä jäänyt. Että mutta se oli aika hyvä varoitus, että jos se olisi ollut vaikka peura tai hirvi, niin ei olisi ollut mitään mahdollista tehdä mitään. Ehkä silloin olisi lyönyt jarrua, mutta sitten olisi tullut kyllä niin kuin joukkokolari perässäkin, että siinä oli jono takana 90 paineltiin menee. Eikä mitään tilaa väistää se 50 sentin lisäksi, mitä siinä pientareella oli. Ja siinäkin melkein mentiin jo hiekalle, mutta se oli se tilanne. Muuten niin matka on mennyt kyllä ainakin omasta mielestäni niin kuin älyttömän kivasti. Tuossa moottoriturvissa oli jotain, että mitä jättäisi pois tai ei, niin eipä ole oikein. Että mä ehkä, mutta kun on valittu tämä reitti, niin silloin pitää ajaa Via Balticaa pitkin, niin silloin ei voi niin kuin jättää sitäkään pois, mutta niin ei ole mitään. Tämä oli mun osalta tässä. Mä annan puheenvuoron muille. Tumppi. Mun vuoro. Joo. Mäkin jäin miettimään siinä moottoriturvista, että mitä jättäisi pois, niin en mäkään, vaikka mä nyt on miettinyt sitä vielä jälkeenpäin, sitä kysymystä, niin en mä kyllä osaisi sanoa, että mitä jättäisi pois. Edelleen on sitä mieltä, että jos jotain tekisi eri lailla, niin ehkä viikko lisää. Tai joku vähän eri lisäaika, että tämä on niin kuin kunnianhimoinen. Kyllä. Jos mietitään niin kuin lukujen valossa näitä asioita, niin viime vuonna meillä oli noin 1000 kilsaa ajettiin 11 päivää. Nyt meillä oli niinku tuplat päiviä, mutta meillä oli yli 5-kertainen määrä niinku kilometrejä. Niin sehän kertoo sitä, että joutuu jonkun verran enemmän etenee. Mutta se mitä oli tavoitteena, Italia, Garda, näin, siihenkin tuli vähän bonusta ja Venetsia. Niinku ehkä se ei ollut edes alkuperäisissä niinku hahmotelmissa, vaan se nyt sitten eli tämä koko reissu. Mutta karkeastihan se pysyi se. Italiassa käytiin kääntymässä ja loputhan oli mysteerioita tästä menopaluu. Kyllä, joo. Superreissu meni tosi äkkiä, mun mielestä tosi oudon äkkiä. Ehkä se kertoo siitä, että on kuitenkin ollut niinku superkivaa. Jos meni, tai ainakin jos menee tosi hitaasti joku, niin silloin ei välttämättä ole niin kivaa. Mun mielestä vaan niinku 3 viikkoa napsahti ja no, ei ole ainakaan työasiat ollut hirveästi mielessä, huomenna töihin. Ja aamusta ja täytyy vähän muistella salasanoja. Mutta se on hyvä, jos ne on vähän niin kuin unohtunut. Joo, en mäkään nyt tiedä. Liian nopeasti meni aika. Mutta niin kuin taisin sanoa silloin, kun oltiin Vuosaaren satamassa, että ehkä astetta paremmaksi pitäisi pyrkiä, niin kyllä me nyt voidaan todeta, että se kai toteutuu, eikä vaan. Ehdottomasti. Niin. Ehdottomasti. Mä itsekseni mietiskelin, että mikä mua on yllättänyt eniten, niin on ne stout. Kyllä mä tiesin, että niitä on, mutta en mä kyllä osannut niin kuin kuvitella, että ne on niin kuin, tai vaikuttaa niin merkittävästi siihen etenemiseen. Niin nyt on ollut hirveän montaa, mutta ne muutamat, mitä meillä oli, siis silleen, että kun tosiaan niin kuin todettiin, että mentiinkö me se yksikin päivä muutama 100 kilometriä ja kuinka monta tuntia me istuttiin autossa. No meni paljon hitaammin kuin ehkä tälleen niin osasi hahmottaa niin. Ehkä, mutta sitten taas se, minkä mä nostaisin niin kuin sellaisena erityisenä kukkasena, niin on kyllä tämä Sannan taitoloihtia niin kuin tyhjästä. Niin, aina pöytä täyteen antimia, kerätään mitä jääkaapista löytyy ja sitten on aina kaikki kylläisenä. Tuohan kuulostaa siltä, että me ei käyty kaupassa ollenkaan. Mun mielestä me käytiin joka päivä kaupassa, mutta se oli jotenkin. Mutta se, että oliko se aina niin suunnitelmallista, aina me jotain vaan ostettiin ja sitten niinku, että mitäs meidän pitikään tehdä. No toki nämä teidän grillaamiset, nehän nyt oli ehkä suunniteltua, mutta.
Se nyt ehkä oli se semmoinen... Hyvät ruuat oli koko reissussa. Ei me hirveän montaa kertaa käyty ulkon syömässä. Olisiko 3? 3 kertaa joka kerta pizzalla. Olisiko se ollut Venetsias pizzalla, Pohjois-Gardalla pizzalla ja nyt Pärnus pizzalla. Kyllä. Niin siinä taisi käydä. Ja Pärnun pizza voitti. Niin Nannella joo. Ja Pohjois-Gardan pizza. Mulla voitti kyllä kans Pohjois-Gardan pizza tietysti, mutta kun tykkää siitä, no siitä napolilaisesta, se on niin, makuasia. Joo, näin se. Makuasia. Tosi. No mitäs Sanna? Eipä mitään. No ei. Kaikki hyvin. Ei, oli tosi kiva reissu ja meni kaikki vähän niin kuin silleen helposti. Tai sillä tavalla, että ei ollut mitään semmoista kauheata. Kuuma oli. Ja sitten noista kauppareissusta, niin sehän on ainakin mulla, niin kun mä en ole mikään shoppailija, siis niin kuin vaatteiden tai tavaroiden tämmöinen, niin kun menee tuonne ruokakauppaan, niin on silleen ihan, kun sä sanot, että ei ollut mitään suunnitelmaa. No ei ollut, kun siellä kaupassa oli niin kuin 1000 erilaista semmoista, mitä et ikinä nähnytkään jotain. Mä otan tätä. Ja sitten niistä sitten loidittiin niitä ruokia välillä. Että kyllä se menee ulkomailla semmoiseen hommaan toi kauppa. Mutta se on ihanaa. Se on tosi siistiä, kun pääsee tommosiin erilaisiin kauppoihin. Mutta ei kaikilla ole sitä kykyä. Joo, no ei. Meinasin sanoa, että yhdyn Nanneen mielipiteeseen. Että Sannalla sulla on ilmiömäinen kyky kyllä niin kuin maustaa asioita. Tämä ei nyt orellu pois sulta sitten, älä rupea murjottamaan, mutta siis Sannalla osaa vaan siis sellainen, tiedätkö, että vähän ja vähän ja niin siitä tulee joka kerta hyvää. Kiitos siitä, koska kyllä tämmöisen reissun mä veikkaan niin kun fiiliksen ylläpitäminen, niin kyllä se menee mahan kautta myös aika isosti. Et jos on hyvää ruokaa ja näin, niin jaksaa paremmin ja ainakin itse murjotan vähän vähemmän. Tai reilusti. Niin, ja tää varmaan sinne ruudun toiselle puolelle kuulostaa semmoiselta kliseiseltä, että nyt kehutaan kaikki oli niin kivaa, mutta ehkä meillä oli jo pohjiltaan se, että kun me ollaan reissattu aikaisemmin, viime vuoden reissu oli niin onnistunut, ja sitten se konsepti, että miten me tehdään se onnistunut, tämä ruotsalainen diskudeeraaminen, ja sitten tietenkin ollaan tehty niitä lyhyitä reissuja, niin me pystytään niinku elämään olemaan sillain, että homma menee hyvin, että ei tule semmoisia niinku kovia konflikteja. Ei, aina voi olla mielipide-eroja. Ja niitä pitää olla tietenkin, koska se on niin kuin vienyt myös tätä eteenpäin. Totta kai. Eli että mennään sinne tai mennään tonne ja sitten tehdään joku kompromissi. Mennään yleensä niin kuin te haluatte. Se oli hyvä kompromissi. Joo, eikö se. Mutta eihän tämä ole sen kummempaa kuin parisuhde loppupelissä. Että tässä on yksi... Pari lisää. Niin, mutta siis sellainen, että... Yksi iso pari. Niin, sellainen, että kunhan vaan mitä enemmän ymmärtää toisiaan ja toisen odotuksia tai tälleen, niin se todennäköisemmin sitten ei tule törmäyskursseja. Ja mun mielestä se on ollut viime vuonna ja tänäkin vuonna sellainen, että vähän juttelee ja tuo pöytään eri juttuja. Ja sitten onkin, me ollaan menty semmoisiin paikkoihin, mihin me ei oltaisi menty. Kiitos teidän. Niin. Niin, mä ei oltaisi tultu edes Italiaan. Mutta niin olitte matkan Lofoteen. Joo, että tää oli vähän eri suunta. Mutta. Ja sitten mä uskon, että mekin pystyttiin tuomaan siihen jotain sellaista, mitä te ette olisi tehnyt. Niin tavallaan mä mielellään kuulisin nyt. Joo, ja sitten kiitos teidän vielä kaverille, joka laitteli hyviä vinkkejä sinne. Pekka laittoi hyviä vinkkejä. Kiitos Pekka. Kyllä, että sieltä saatiin ammennettua kans hyviä paikkoja. Ja minne ei oltaisi ominpäin menty. Ei. Ja sillain. Mutta mä luulen, että myös yksi iso syy, miksi meillä on ollut mukavaa yhdessä ja on ollut helppo reissata yhdessä, niin onhan meillä aika samat kiinnostuksen kohteet, mielenkiinnon kohteet. Me tykätään hyvästä ruuasta, viineistä ja sit samalla tavalla ehkä sitten nämä nähtävyydetkin, niin on aika samalla tasolla se kiinnostuksen kohde niissäkin. Että. Joo, ja ehkä mä alun perin luulin, että olette enemmän niin kuin kaupunki-ihmisiä kuin me, mutta me ollaan selkeästi vähän tämmöisiä, te olette vantaalaisia landepaukkuja. Niin, siis silleen, että ollaan porvolaisia, että on kiva olla niin kuin rauhallisissa ympyröissä myöskin, tavallaan se jollain lailla niin kuin yhdistää. Ja, et ei ole oltu missään niin kuin ihan älyttömässä hälinässä. Ei missään metropoleissa.
Varmaan olisi ollut sielläkin nähtävää, jos se, mutta se ei nyt vaan tälle reissulle ei mahtunut, eikö niin? Ja sitten kun se ei ole ihan se, niinku se mieleisin niinku mennä sinne Vilskeeseen ja tällainen. Mutta. Joo, näin on. Niin kyllä me aina ollaan tykätty niin kuin siis pienemmistä kaupungeista, ei koskaan kylistä. Ja kylistä, ei koskaan niistä isommista. Ja sitten, no joskus on kiva käydä silleen, että jos on vaikka jossain kylässä sattuisi vaikka samaan kaudella jotkut isot festarit tai jotain tämmöistä, niin voi lähteä niin kuin käymään. Mutta ei me kyllä asuntoautollakaan koskaan mihinkään tommosiin mennä. Kyllä me pysytellään aika pitkälle niin kuin ja olihan meillä varmaan ehkä vähän suunnitelma Varsovan kohdalla, mutta se ehkä vähän. No joo. No. Ja tuolta piipahdettu siellä, mutta sitten se kämppäri loi meille semmoisen niinku jonkunnäköisen lamaantumisen siihen hetkeksi. Joo. Että tavallaan se ei ollut ihan sellainen, ainakin kuin mitä mä olin piirtänyt sen arvostelujen perusteella, mutta ei mitään, siitä selvittiin ja se oli ihan tervettä. Tässä oli sellainen kiitos meiltä varmaan molemmilta, niin just Tumpille ja kyllä siihen Annekin vaikuttaa varmasti osaltaan, että mehän ei koskaan suunnitella näin tarkkaan, mihin me mennään. Me lähdetään ajamaan ja sitten siinä siis se oli niin ihanaa. Päivänä, sä olit aina edellisenä päivänä jo skautanut paikat ja kämppärit puukattu lähestulkoon joka päivä niin kuin edellisenä iltana valmiiksi. Me ollaan niin hörhöjä, että me vaan ajellaan ja me katsotaan, no mennään tohon näin. Ja näissä, nyt kun on 2 autokunnalla, niin se on tietty helpompaa, varsinkin tähän vuoden aikaan, koska kyllähän oli ei oota, mutta mä oon edelleen sitä mieltä, että yllättävän vähän oli väkeä liikenteessä niin maanteillä, moottoriteillä kuin campingalueilla ja niin kuin Venetsiassa ja siis siihen, mitä niinku odotti. Niin pelot oli niinku kyllä semmoisesta superkaauksesta enemmän, että tässä ei ole mitään järkeä, mutta ihan oli järkeä. Mä niinku, mun mielestä ei ollut iso ero esimerkiksi niinku liikenteen osalta verrattuna vaikka nyt miten me yleensä elää syksyllä keväällä niinku off-season aikaa, niin kyllä sitä liikennettä vaan on nykypäivänä aina siellä niinku sitten, että siinä mielessä. Kelit on ollut hyvät, sekin on käynyt. Eihän me jos me saatiin jotain vettä päälle, me jossain vaiheessa taisi olla ajaessa. Niin, joo, no silloin. Joo. Niin sitä mä en halua edes muistaa. Se oli kova. Se oli vähän sellainen. Se oli jännä paikka. Se oli vähän yksi. Ja siitäkin selvittiin tuurilla. Joo, niin. Siis kävi tsäkä, että se oli riittävän, ei ollut liian iso sitten tuurilla. Mut kaikki hyvin. Joo, jottei videosta tule 40 minuutin pituinen, niin me jatketaan tässä pikkusen vielä speksaamista keskenämme, mutta eilen illalla jo speksailtiinkin, mutta hei. Kiitos tästä. Kiitoksia. Kuin myös. Ja sitten kiitos sinne ruutujen taaksekin, että olette seurannut meidän reissua ja jos et nyt vielä tässä vaiheessa ole tilannut kanavaa, niin tilaa ihmeessä. Et tiedä mitä tapahtuu ensi kesän reissulla, ei mekään. Moro. Moro.